Ja se on grillitopo morjesta. Tuossa taanoin huomasin, että Leuka antoi aika niittävän vastauksen tälle neipalle, niin katsotaas tätä näin. Topo antaa oman arvion. Lupasin antaa. Hyvä suhaus. Tuoksu on semmonen just tommonen neipomainen. Mulle pienlasia, mutta mulla on karhulasi. Katsotaan väri. Oho. Aikamoinen vaahto tulee. Joo. Ja oi että on neipomainen tuoksu. Ja tämähän oli toi 5% voltteja. Tuosta näkee. Ja tuo, katsotaas nyt. Jaha. Mitä sanoo? Linnunlaulu. Tässä on vielä toinen poskellinen tuosta. Ja tuo. En mä tiedä, tää on aika... Oliko... Trooppinen, hedelmällinen, samean pintahiima olut. Niin tuo... Mun mielestä aika raikas ja tuollainen niin kotimaiseksi niin toi erittäin herkkä. Siellä on tommonen ihan aavistus tommosta kotimaista trooppisuutta. Hieman miedohko. Vitonen ei maistu, on oikein hyvä. Ja tollaiseksi neipaksi, niin kyllähän tää nyt menee. Mä en tiedä mitä se niinku, oli vissiin väärä pätsi ollut siellä leualla. Ainakin täällä topolla niin pätsi toimii. Tää on yllättävän hyvä. Tää helkkari. Joo. Tulee tommonen vähän niin kuin taustametsä näkyy, niin aika kiva. Kiva tommonen pirteä setti. Ei mitään. Kyllä tää menee jatkoon. Mä antaisin tälle nyt semmosen niin kuin viidestä niin 4/5. Pysytään kanavalla. Tossa on myöskin jako ja tykkäys. Ehkä. Kiitos.